Joopa joo! 24. päivä ja perjantai-päivä. Meillä on tämmöistä operaatiota täällä riisipellolla. Että pumpataan vettä tänne. Vähän tuossa ihmetellyt, että ruppeeko se sataamaan. Äsken ripostelikin vähän. Se ei ole kovin hyvä juttu, jos se ruppeaa. Riisitussukin oli lähellä tuhoutua, kun se on noin lähellä tuota... Sattuna noin lähelle tuota tuo veenpurkupaikkaa, tai miksikä tätä voisi sanoa. Siellä on meidän riisitussu. Joku epäilevä Tuomas tuota niin kehuu tuolla kommenteissa, että minä tien keinotekoisesti noita riisitussuja, mutta se ei pidä paikkaansa, ei niitä tarvii tehdä. Se johtuu, että noita tulloa aina välillä tuommoisia tussahuksia, niin ihan tuosta riisinkylvökoneen luonteesta, että siinä kun on se säiliö siinä reppukylvökoneessa, niin siinä on semmonen ruostumatonta terästä oleva lippa ja sieltä muovisäiliöstä sitten valluu ne siemenet sinne puhaltimelle, niin tuota siihen sitten pikkuhiljaa kertyy kaikkea pölyä ja semmoista pientä siihen tulloo semmonen, että se lippa ei meekään ihan kunnolla kiinni. Vaan kun sä täytät sitä säiliötä, niin sinne puhallusputkeen tuota puttoiloo niitä siemeniä. Siemeniä jo ennen kuin sä alat puhaltamaan. Ja kun se on niinku ylöspäin se putki tavallaan, kun sä lähdet kävelemään tuonne peltoon ja sitten kun sä lurrautat sen putkeen suoraan alaspäin, niin silloin se puottaa sieltä tuommoisen riisitussu. Eli siinä on semmonen jonkinnäköinen kasa siemeniä. Siellä se tak-takki on töissä. Tuosta näkyy hyvin, että miten tarttista tämä peltomulta on, kun aamulla on tuotu vehe tänne, niin on vähän renkaaseen tarttuna savea. Eikä niinkään vähän. Nyt se ei enää niin pahasti tartu, se on jo vähän kuivana. Kuivana, kun ei ole kovin pahasti satanut. Mutta näkyy mun porrenkaistakin, että kyllä se vielä tarttuu vähän. Siellä on tak-takki. Tak-takki työssä se. Joo, me lähdetään käymään kotona ja täällä pitäisi olla toinenkin ukko, mutta tuota en tiedä missä se on. Lähti hakkeen tenaavia ja kehuu, että kohta tulloo, mutta kyllä siitä jo 1,5 tuntia on, niin ei ole näkynyt. Kyllä sieltä varmasti iltapäivälle tuloo vesisatteita, mikä on kyllä ikävä homma. Kerätään vehkeitä sitten iltasella, niin se on kuraasta touhua. Vähän on semmonen toiveajatus minulla, että tuota hörpättävän vähän vettä tähän väliin. Semmonen toiveajatus, että tuota jos se sataisi vaikka vasta illalla, mutta kyllä se nyt pahasti näyttää siltä, että keräilöi noita sadepilviä tuonne. Että kastutaan. Mopon jalan alle on aina pantava joku keppi, muuten se painuu tuonne saveen tuo jalaka. Jalaka ja tuota siinä käy sillä lailla, että löytyy mopo syrjällään sitten. No kylläpähän se ukko sieltä soittelo. Joo, läksin täältä toista kautta ihmettelemään. Kyllä nyt riittää vesi riisipelloilla, sitä tulloo siihen tahtiin, että siihen tahtiin kun on sajellu. Ei se viime yönä enää satana sitten kun tuota niin
sen jälkeen kun katsoin sen sateen mittarin, niin se loppui ja ei siihen kerennyt tulla yhtä milliä, eikä ollut aamullakaan sen enempätä, mutta vähän on sen verran tullut kuitenkin monena päivänä vettä, että nämä tiet on täällä mennä aika huonoon kuntoon. Näköjään tuota kastelukanava ruoppaushommat täällä menossa, mutta nyt on pitkä viikonloppu ihmisillä. Siinä oli joku puthapäivä ja sen jälkeisiä vapaapäiviä ja sitten tullut vielä viikonloppu. Niin täällä on hommat seisakkeessa, vaikka on perjantaipäivä. Maanantaina varmaan aloittavat taas. Nuo ei ole yksityisiä urakoijia, nuo on tuota valtion tai kunnan koneita, niin ne pitää vapaat silloin kun kuuluukin. Urakoitsijat saattaa heilua vaikka minä päivinä. Vekselin vejolla kun mennään, niin se on kauhan heiluttava, että saa vehkeet maksettua. Tää on jo aika hyvässä kunnossa tää tie täältä loppujen lopuksi. Tuo yksi kohta oli vähän tuota niin tuommoinen savinen, mutta aamulla kun tästä tulin, niin oli melkoista luistelua täktäkille. Nyt se on päivän mittaan tässä jo kuivana suurimmalta osin. Tää saisi kyllä vähän korjailla tätä tietä. Tässä on niin paljon näitä tämmösiä savimonttuja. Silloin oli jo ennen sitä isoa tuluvaa, niin niillä oli jo suunnitelmat, mutta määrärahat taisi sitten tuluvan jälkeen mennä muihin kohteisiin, kun tuluva särki niin paljon teitä, niin se jäi tämä tie silloin kunnostamatta. On näitä valtiohoitamia peltoteitä. Kyllä ne siitä taas jossakin vaiheessa ottaa projektin. Nää on just näitä, kun ne on kasannut noita penkkoja tuohon tien varteen, niin saattaa vettä, niin tuo savi valluu tähän tielle. Niin nuo on semmosia penkkoja, mitä ne on kaivannut tuolta kaastelukanavasta, kun ne on sitä ruoppaavat kerran pari vuoteen nuo kanavat. Tuulla on vissiin jotakin suunnitelmia, kun se on kasana putkia ja palakkia tänne. Tai en tiedä, onko Tuun suunnitelmia vai onko jonkun muu. Mä veikkaan, että Tuun suunnitelmia ne on. Ei mitään huolta, kyllä nämä kuitenkin siinä kunnossa on nämä tiet täällä, että ei tartu renkaansa ja ei tarvi kaivaa tuota savea tuolta rapakaaren välistä, kun rengas loppuu pyörimästä. Semmosetkin on mahdollisia, kyllä siellä vesi virtailoo. Vesi virtailoo tuolla vielä. Täytyy kahtoa, mitenkä se on syönyt polttoainetta tuo. Pitääkö tulla lisää? Siinä se tuli se pitkä jalka meitä taas ahistelemaan. Aikaroita on pellossa. Niitä nyt ei ole kovin paljon, kun on satanut vettä, niin tuolla pellossa ei niitä ötököitä niinkään ole niissä rakosissa, mistä ne normaalisti nousoo. Tietenkin noita
kotiloita ne varmaan löytää sieltä, mutta nyt ei ole paljon lintuja. Yleensä kun pumppaa vettä kuivalle pellolle, niin te tullaan ihan älyttömästi kaiken maailman kahlaajia ja lintuja tuohon. Mutta vesisatteet on hoitanut ne jo pois kolosistaan, niin ei ole paljoakaan. Pääasiassa noita haikaroita, ne löytää kyllä simpukoita, taikka siis niitä kotiloita, semmosia ennen simpukoita on. Kohta kun tuolla järvessä laskoo ovenpinta, niin sitten ne mennään sinne. Nyt alkaa meidän Jamaikan serrytkin kasvamaan nopeasti, kun ruppaa sateilemaan. Saavat vettä, niin ne roihahtaa oikein kasvuun. Täällä alkaa melkein kohta olla ihan hyvä tilanne. Puolta päivää mennään ja tänään tulin vähän myöhässä tänne pellolle, niin se on 4 tuntia se on tuossa röpöttänä koneen, niin täällä on sajeen vettä niin paljon, että se auttaa. Annetaan nyt vielä mennä tunnin pari hissukseen, niin onpahan sitten vettä. Täytyy käydä kahtoon kyllä tuolta toisesta päästä, että mikä sen pään tilanne on, että onko siellä miten korkeampia kohtia. Se pitäisi saada semmoiseksi tuo pelto, että sieltä ei näy niinku multaa yhtään mistä. Sieltä nousuu heti heinä, jos sieltä näkyy multaa, niin heinä lähtee siitä leviämään. Se ei ole hyvä homma. Hyvä homma ollenkaan. On tuolla vielä tuossa keskellä, siinä on vähän tuommoista kukkulata, niin annetaan nyt mennä se tunti ainakin tuota vettä lisää. Onpahan sitä sitten. Sieltä on taivaasta luvassa lisää kyllä sitä lajia. Tullaan koviakin satteita, niin saattaa tulla semmonenkin tilanne siinä sitten, että joudutankin päästämään vettä pois, mutta se ei sinänsä ole mikään harmi. Harmi, se on helppo homma, mutta kun aukaisee tulupan, niin se valluu tuonne vesivarastoon. Nyt ei saada vesivarastoon vettä, kun se pitäisi ensin ajaa tuolla tämän pellon pään vesivarastoon kauempana oleva, mitenkä sen sanoisi. Tuolla meidän vesivaraston takana olevat varastot täyteen, ennen kuin se alkaisi valua tänne. Putki tulloo sieltä, mutta siellä ei paikallinen toimija uskalla ajaa niitä nyt täyteen, kun se pelkää, että ne rupeaa tulvimaan, että kun tulloo sataa vettä niin paljon. Sitten jos ne alkaa tulvimaan, niin sitten on siellä riisipellot vaikeuksissa. Tänne ei tule, tänne varastoon se vesi ennen kuin tuolla takana olevat on täynnä. Siinä on tuolla tuommoinen kannas välissä. Tänne ei sitäkään anna kaivaa pois, kun sitten ne pelkää tuolla sitä, että se valluu tänne meidän päähän se kaikki vesi. Ne on kerännä tuohon noita muovitörppöjä ja kaljapurkkia ja myrkkytörppöjä ja vaikka mitä ison kasaan tuohon noin. Täytyy niitä viedä siitä kotiin päin. Mä tuon hihna ruvenna hyppimään taas. Sää jättävää vähän kierroksia. Niin kuin näkyy, niin tää on ihan kirkasta vettä. Seisonutta vettä, niin se on kirkasta. Ei ole minkäännäköistä ulkopuolista virtausta tuohon
mitä nyt vähän sajevesiä valluu ehkä, niin se on ihan kirkasta vettä. Pestävä vähän varpaan välejä, kun savea on tuolla varpaan välissä, niin ei ole mukava kävellä. Siitä se tulloo värinuihin tuota virtaaviin vesiin, taikka semmosiin vesiin, mihinkä virtaa vettä. Vettä kun tuota, se ottaa se veen virtaus kaikkea humusta ja tuota savea mukaan noihin vesiin, niin tuota siitä syntyy se ruskea väri. Ei riitä enää toiseen pumppaukseen tuosta järvestä. Sitten täytyy odottaa, että saadaan sinne tuota vettä lisää. Vaikka se voi olla jopa silleen, että se antaa taivalta sitä vettä sinne, niin tuota kertyy sen verran, että siitä aina pumppailua, mutta ei siellä syvästi oo tuota vettä. Siinä on tuossa saaren kohdalla, niin siinä on jotakin polovia myöten ja täällä on paljon matalempata. Mutta ihan hyvin se riitti tuohon yhdelle riisipellon läntille, ei haittoo mitään. Minä rupeen nyt keräämään nuo roskat pois, mä oon niitä vähän kerännyt joka puolelta peltoa, niin on vaikka minkä näköistä törppöä tuossa. Heitetään täktäkin kyytiin säkki sitten. Pitäisi täällä olla pussiakin tai säkkiä. Niin kuin onkin, mutta nyt se lenti tuo kansi tuulen mukana. Aikamoisia tuulen pohakoita vaan pitää vaikka. Vähän sen merkki, että sieltä on niitä saatteita tulossa. Saattaa olla, että farangilta kastuu munat tänne. Tullaan keräämään vehkeitä pois. Löytyyhän sieltä lannotesäkki. Kerätään roskat sinne. Nyt otetaankin longille kyytiin tässä Neighborhoodista. Se on saanut täältä jonkun kaapin, niin tuota otetaan sille semmonen kyyti. Onkin tuu eläin. Oho, sai eläin lottai niin. Diamond pang mod löi niin. Menikö auk niin mai tai? Pang jing. Dai mai. Mai dai. Tit. Nan nan. Nan mai nan. Ja nan nan. Muo ha nan. Men mai Mi plastik, joo. Mä tong Leo niin. Joka. Leo. Mä kao dai mä. Mä dai. Noin pili nga. Joo. Noin nga. Mä tong jok kyyn niin. Chap noi. Mä luon. Niin. Tang lenga.
Make up why when you die. เดี๋ยวไปหน้าก่อนดับเครื่องก็เวลาเข้านูนเอาด้วยไม่รีบเอาไว้เดี๋ยวอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนจานของยังไม่หมดมีอะไรอีกหนังสือโหนี่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวไปไว้ไหนใช่ไหมต้องใช้นูนEi ollutkaan ihan ainoa tavara tämä kaappi. Siinä on sukulainen asunnon, mistä aika jättänyt, niin tuota longinhoitelu on noita tavaroita eteenpäin. Niitä me vai vat? Vai, ei niin, hei kuu. Hei kuu, vai rakvien aan. Mii pajot. Man juu niin, mä edään, man luon. ล่วงไหมล่วงจริงๆเดี๋ยวมันมีถนนเต็มเลยนี่ได้นี่ได้นี่ก็ได้ใช่เลยใช่เลยมีอีกไหมโอ้ไม่รู้อะไรหมดniin. Joo, semmoinen kuorma siihen nyt sitten tuli ja osa niistä menee tuolle temppelille, koululle, lapsille ja osa menee longille kotiin ja sitten. Temloit leo. Pang mod leo. No nyt alkaa olla nätisti täynnä oleva riisipelto. Tämän näköinen sen kuuluu olla. Ei mitään hätää, mennään sammuttamaan vehkeet. Minulla alkaa olla kiire, kun oottelin tuota longia tuossa. Longia tuossa, minä sanoin, että tulee nyt äkkiä. Äkkiä, että kun meillä alkaa palaveri kohta. Kohta tuossa ja tuota, pitäis kerätä käydä suihkussakin. No en tiedä kerkienkö, mutta katsotaan. Vuokralainen ei oo vielä peltojaan tuota vesitellyt. Silläkin alkaa olla kiire siinä hommassa kyllä. Kohta ruppaa työntämään nimittäin heinää. Mutta tämä pelto on niinku pueno, että ei tarvii enempää. Täytyy vaan sammuttaa nuo vehkeet ja tulla sitten joskus palaverin jälkeen ne vehkeet keräämään tältä pellolta pois. Ei tässä nyt kerkiä mitään. Vettä sieltä vielä tulloo, vaikka mä arvelin vähän, että saattaa olla, että loppuu tuolta tuo vesi ennen kuin tulloo sopivasti vettä tälle läntille. Käydäänpäs kahtomassa, mikä siellä on tilanne. Kyllä se ainakin vielä virtailoo ihan, että kyllä siellä varmaan on, että ei pumppu ainakaan hori hirveästi ilmaa vielä. Joo, kyllä sieltä vielä tulloo ihan putken täyveltä. Ei hori ilmo. Tämä kirnuus pyssäytetään nyt. Se on hyvä. Se on hyvä ja tuota tullaan parin tunnin päästä ne keräämään tuosta pois vehkeet. Kyllä siellä vielä muutama harmaa haikara ja kolme pitkäjalakoa on tuolla lintuja. Ja näkyy olevan jalohaikarakin tuolla kauempana. Valakonen pitkä kaula.
Onko ne lien nuo pitkän jalat minuun tottuneet, kun ei tuota ainakaan äsken, niin minua enää uhkailleet. Ne tekee semmosia samanlaisia syöksyjä kuin lokitkin ja huutavat kuin viimeisten päivää, että menehän nyt ukko siitä muualle. Me lähdetään suihkuun. Suihkuun, tuolla on tuo minun säkki, mihinkä mä keräsin roskia. Tuolla on vieläkin tuolla tien varressa on vaikka ja mitään vesipulloja ja myrkkypulloja, pitäis nekin vie pois, mutta tämä pelto on nyt nähty ja me lähdetään kokoontumisajoihin. Lapia tuossa just sopivasti pystyssä, että ei pääse kääntymään. Tämä on semmonen yksi hyvä syy, että minkä takia minä olen jättänyt paljon näitä peltohommia pois. Elikkä se, että kun ei taho kereetä joka paikkaa. Se on tämmönenkin veenpumppuu, niin se on yleensä päivän homma tai parin päivän homma. Ja sitä aikoo vaan, kun ei ole niin ylimääräistä. Kyllä ne pitkän jalat taas minua härkkii tuossa. Jos siinä on pari ihan pientä multaköykköstä, mitkä nyt meinaa vie riisinpeltoa väkisin, kun on pehmosta. Pari ihan pientä multaköykköstä näkyy tuolla pellossa, että mitkä ei ole peittynyt veellä, mutta se on ihan sopiva. Niitä jää aina jotakin pieniä kökköjä sinne, että siihen kasvaa sitten heinätupsu. Ei kasva riisitussu, kun kasvaa heinätupsu. Joopa joo, ja niinhän siinä kävi taas, että vaimo heitti ukon pellolle, riisipellolle. Ja tässä justiinsa vähän sihtailu, että mitenköhän tuossa käy. Tuolla on yksi sajepilivi ja tuolla on toinen. Mutta toivotaan, että satutaan tuohon rakkoon, että ne mennään kahta puolen. Muuten kastuu kyllä farangilta munat. Putki olisi vielä siinä otettava kyytiin, mutta täytyy pitää vähän taukoa. Juomataukoa. Vaimo kun heitti pellolle, niin se antoi minulle purkin kaljoa. Että ei pääse nestehukka yllättämään. Tuossa jo kääntelin noita vehkeitä ja laittelin täktäkin niin kuin lähtökuntoon. Saattaa vähän tierat lennellä, kun päästään isolle tielle. Isolle tielle, kun tuossa ei ole rappiksia. Niitäkin olisi ihan valmiita saatavana, mutta ne tahtoo olla semmosia rämisijöitä, että minä olen niitä laittanut. Kun tuolla lailla tarttuu tuo multa tuonne, niin saa olla vähän niin kuin pää allalla. Allalla ennen kuin ne siitä irtoiloo. Ettei tuu ohtaan, taikka pahimmassa tapauksessa silmään, kun lähtee ajelemaan. Hyvin on mukavata ja hiljasta täällä kyllä nytte. Nyt minä tykkään tämmöisistä olosuhteista. Eikä ole kiirettä, kun ei kuulu ukkosen jytinätä mistään. Noissa pilvissä on vaan vettä, niissä ei ole tuota ukkosta. Ukkosta on tuolla etelämmässä ja vähän pohjoisemmassa, mutta ei täällä. Järveenkin jäi vielä vettä tuon verran. Ei sitä nyt ehkä enää. No kyllä, sitä ehkä yhden kerran pumppua, kun se tulloo tuolta kaukaa asti tuo vesi tuolta. Mutta tuolla takana, tuolla pitäisi saada vesi nousemaan, että saataisiin juoksutettua tänne. Kun ei anna kaivaa tuohon kannakseen semmoista reikää taikka putkea taikka mitään, että se vesi tulisi tänne näin. Ei ole enää meidän maita tuolla, niin me ei pystytä siihen vaikuttamaan. On se mustan näköistä, mutta ei sieltä mitään tule. Myö istutaan vielä vähän aikaa ja
ihmetellään. Minulla on tuossa kyllä muovipussia ja minigrippiä ja vaikka mitä, mihinkä saa tuota, niin kaikki vehkeet sitten rupeaa oikein sataamaan. Se ei haittaa mitään. Ukko saa kastuakin ihan rauhassa. Mutta nyt minä otan kyllä tätä kaljoa, kun sitä kerran tänne tullaan. Vaimo sanoi, että Juha ukko kaljoa, että varmaan on näiste hukkani. En kieltäytynä siitä työstä. On se vaan hyvää ja kylmää. Joopa joo! Vehkeet on kerätty ja tuota vähän näyttää nyt huonolta sen monien kastumisen suhteen, mutta ei siinä mitään. En ole laittanut vielä vehkeitä muovipussiin. Sieltä tuolta suunnasta tullut jonkunnäköinen sajealue. Olisiko se tuo, mikä tuossa männää? Toivottavasti se on se, että ei tule lisää. Pikkusen ripostaa vettä ja muuten oikein mukava keli. Me lähdetään viemään vehkeet kotiin ja siinä on roskasäkki. Tuolla on vielä lisää roskia. Jos ei hirveästi saa vettä, niin kerätään ne mukaan. Se on tuolla lailla pikkusen ripostellut muutaman pisaran vasta ja tulloo koko ajan. Täytyy kahtoa, tarviiko suojata vehkeitä. Kamerahan on vesitiivis. Vaikka voi sukeltaa vaikka niin syvällä, että en ole koskaan sukeltanut, mutta tuota sitten on noita mikrofonia ja puhelimia ja akkulatuureita ja akkuja ynnä muita matkassa, niin niitä täytyy tietenkin suojata. Katsotaanpas kotona noita renkaita, niin ei varmasti ole enää ihan noin paljon savea ja heinää niissä kiinni noissa renkaissa. Kyllä ne antaantuu, mutta nyt me lähdetään jälleen kotiin päin. Kastutaan kyllä ainakin vähän, mutta tässä vaiheessa ei tiedä vielä, että miten paljon. Joo, ja sitten tässä ollaan oltu jo tovi kotona. Kaiken näköistä ruuvantekotouhua ja touhua ja kaikenlaista koirille ruokaa ja kaikkea semmoista. Ja täytyy sanoa, että nyt ei kastuna kyllä munat tällä reissulla. Vettä satoo tosi rankasti niin kuin molemmin puolin. Tuolla puolella jotain 10 kilometriä ja tuolla puolella jotain 15 kilometriä, mutta satuttiin just siihen rakoon onneksi, että missä satoo vaan pikkusen. Tuli vaan semmosia muutamia pisaroita sinne tänne ja vaikka ennuste oli tälle päivään 100% rankkaa sajetta, niin ei se nyt meille sattunut. Ja se on tällä kertaa ihan hyvä asia. Jos olisi tätä rankkaa sajetta tullut tuossa iltasella, kun kävin noita vehkeitä tuolta korjoamassa pois tuolta pellolta, niin olisi pitänyt sitten naapuria kiusata, että tulee nyt nykäisemään minut ylös täältä, ei pääse täkillä. Mutta nyt päästiin ihan hyvin ja se on hyvä homma ja kaikkea silleen. Mutta meillä on tässä tätä videota nyt tälle päivään niin paljon, että me pallaillaan huomenna asiaa. Ja sen verran pitää vielä sanoa noista kiukaan kivistä. En lopeta vielä. Siellä on tullut monia kommentteja, että jossakin kiukaan kivissä on ollut asbestia ja vaikka minkä näköisiä rikkikiisuja ja vaikka mitä, mistä tullaa, vaikka mitä myrkkyjä ja kaiken näköisiä semmosia, niin tämä kivi, mitä me käytiin hakemassa, niin se on sillä lailla tutkittua, että siinä ei ole mitään tämmösiä juttuja, koska siitä tehdään niin kuin siitä tehdään erilaisia tuotteita jopa tuonne Euroopan markkinoille asti.
missä kuumennetaan asioita taikka tuota tehdään lattioita, tosi kouvoa lattioita tullut laattaa, seinää ynnä muuta ja tuota se on tuota sillä lailla niinku sertifioitua kiveä, että siinä ei ole minkäännäköisiä tämmöisiä myrkkyjä, vaikka sitä kuumennetaan. Siinä voi tehdä vaikka ruokoa. Ruokoa siinä kivessä, taikka pizzaa, taikka ihan mitä vaan. Mitä vaan ja tuota, niin elekee olko huolissaan. Ei myö sinne saunaan kuolla. Kuolla, kun pannaan nuo kivet tuonne kiukaalle. Kiukaalle ja muistan joskus aikanaan tuolla tuota niin Suomenniemellä, niin sieltähän sitä soutamalla haettiin Pyhäjärven rannalta kiukaan kiveä, eikä kukaan tiedä mitä se on, mutta sitten myöhemmin se on käynyt ilmi, että se on niinku yksi parhaita kiuaskivilajia, jopa paljon parempaa mitä tämä kivi täällä. Täältä ei saa ihan niin tuota. Se ei ole ihan niin kestävätä kuin mitä tuota, niin siellä Suomenniemellä on se kivi. Se saattaa pikkusen nopeammin ruveta hajoamaan, mutta sen verran voin sanoa, että tuossa kaverilla on niitä samoja kiviä ihan samalta kivilouhokselta, niin se on sitä saunoa lämmittänyt suurin piirtein 2-3 kertaa viikossa ja on kylpennä ja on hyvät löydyt, niin se kehuu, että 3-4 vuoden välein, kun vaihtaa, niin se on ihan ok. Se on ihan ok ja suositushan on tietenkin, että vuoden tai kahden välein, mutta minkä sitä kestää vaihtamaan, jos ei ole mitään ongelmaa niiden kivien kanssa. Minäkin muistan, että minulla on ollut Suomessa kiukaan kiviä sekä niin kuin kaupasta ostettuja, on ollut normaalikiviä ja keraamisia kiviä ja sitten on niitä, mitä on haettu sieltä Pyhäjärven rannalta. Tiedän vieläkin sen paikan, sieltä löytyy ihan hyvin kiukaan kiviä, mutta se on niin sallainen paikka, että minä en kerro sitä. Enkä osaa sanoa, en tunne näitä kivilajia sen kummemmin, mutta on nähnyt niin kuin näistäkin kivistä, mitä kaikkea niistä tehdään. Ja kyllä ne turvallisia kiviä on, uskokee pois. Mutta tietenkin se on näin, että ihmisille tulee kaiken näköistä mieleen, että kun laitetaan kiviä kiukaan se, että onko ne turvallisia ja sekin on oikein. Ei siinä mitään. Mutta me laitetaan tämmöisiä kiviä tällä kertaa ja kylvetään sitten joskus tulevaisuudessa niiden kivien kanssa. Ja nyt täytyy sanoa, että ei lähdetä rönsyilemään enempää enää tämän asian kanssa, vaan me pallaillaan huomenna asiaa. Vaimolla olisi ollut huomisiksi veenpumppua touhua sillä toisella pellolla, mutta ei meikäläinen jouva ihan joka päivä. Laitetaan sinne asiaan kuuluva työntekijä touhuun ja saattaa olla, että yli huomenna tai seuraavana päivänä käyn taas pikkusen tuuttoomassa, että autan vaimoa, että ei tule liian isoja kustannuksia. Mutta niin kuin sanottu, nyt täytyy kyllä lopettaa tämä höpöttäminen ja palataan huomenna asiaan ja ihmetellään lisää. Tälle päivää se on moro.